show you off in Lambos out on Collins. I be Hola, meikäläisen nimi on Jon Eloks ja tervetuloa uuteen videon pari videoa ja no on perjantai spesiaalipäivä nyt äimpäällä. Joo, mä olen täällä viikonlopun. En tiedä onko mä koko viikonlopun, mutta suunnitelmissa olisi koko viikonlopun olla täällä ja sunnuntaina mä menen takaisin sinne kämpille ja. Joo, mä tulin äsken vähän laulettua kevätkiertuetta ja... Ai niin, mä unohin jo, että mä otin paremman USB, kun tää on aika lyhkäinen, niin ei se yllä tohon puhelime. Otin tämän palikkaiden vanhan USB. Se on vähän pitempi kuin toi tabletin. Aika jännä juttu, että toi pleikkari menee lepotilaa, kun noi telkkari sammuu. Joo, oli mukava taas tehdä pitkästä aikaa. Kevätkiertuetta. En mä niin, kun tää on taas tälle löysähkö tapaus tällä kertaa taas. Pitää varmaan pyytää paprikapannua apua. Sain Nännösen näppäimistön tablettiin. Joo. Ajatellaan, että on vissi eka perjantai. Joulua aattona piti tulla, mutta mä unohin tehdä se. Mut joo. Ei voi mitään kuin unohtaa. Te heilutte aika paljon siinä nyt, mutta ei voi mitään, kun en osaa kiristää ihme juttua. Otin taas vielä tablettiin pois latauksesta. Mä haluan vielä testata näppäimistöä. Miten se toimii? Onko se siinä Bluetooth vai? Mennä myös Googleen. Ei tää toimi, tää näppäimistä. Mitä vitsii? Tää on ihan turha. Täh. Tää on ihan turha nää. Ei tää toimi.
Eiku, en mä tiiä. Näppä. Ei tää toimi. Ei tää. Miksi tämä ei halua toimia, Nana? Katsotaan YouTubesta mallia. No. Ärsyttää, kun ei toimi. Vai onkohan se sitten vaan iPadille odotettu? No just, eli äiti. Tilasta aivan turhaa. Patser lemppari uutuudet tekevät välipalasta arjen lempparihetken. Eiku. Ei mulla oo tännystä mitään.
Eli se menee Bluetoothiin. Ei löyty, laitteita ei löyty, voi vitsi. Tää on ihan turha tää. Ei olis pitänyt tilata tämmöstä. Eiku. Tää on Tab A8. Tuossa kopassa lukee. Tab A8. Mut. En tiedä, miten mä saisin tän toimii. No ainakin suojakuori ainakin toimi tässä näin hyvin. Mutta ja tämä menee tähän näin kätevästi. Mutta mä en pysty käyttämään sitä. Tai pystyisin, mutta mä en tiedä miten. Vai onks mulla niin uusi päivitystiedosto, että hei, nyt mä löysin sen. Mä yritän myöhemmin. Sitten nyt. Joo, nyt mä löysin sen. Ehkä saan toimimaan vielä. Tuon näppäimistön.
En mä pysty vielä kylmää vettä juomaan, kun pihjolo niin saa, kun Disney on paina. Aina kun mä syön jotain kuumaa ruokaa sen päälle, niin sit ei vihlo, mut jos en syö mitään, niin sit se vihlo, niin saa kutisti. Onks se? Joo joo. En se sitten mennyt tälle potila. Mä en tiedä sen syytä, että miksi se vihilo toi hampaat. Kuka päästi housuunsa? Joku ripuloi mun puolestani. Joo, ei ole kauan tai perjantai spesiaali, kun tuo kestänyt viime vuonna, että lähti käytiin tämä. Ja tähän päivään saakka kestänyt. Joo. Ensi viikonloppuna en olekaan
täällä Malaja kämpillä. Jääkämpillä ollaan vaan. Ai niin, onks tänään se kiertuepäivä taas? Jep. 18.30. Alkais. Vai pitäskö sinne aloittaa? Mä en tiedä, milloin taas mä tulen tänne äiti tykö, koska kesäkuun alussa, joo, kesäkuun alussa tullaan tänne seuraavan kerran. Voi olla, että sitä ennenkin, mutta viimeistä aina kesäkuun alussa tullaan. Kahdeksas päivä kuudetta tulla tänne. Ja nyt on sitten tulossa toinen tablettilive. Toinen tablettilive. Ensimmäinen tablettilive tehtiin joulukuussa. Ja nyt on sitten tulossa kesäkuun loppupuolella 26. päivä. Tulee sitten. Joo. Ja sen nimi on äidilleni, mutta olen yksi. Joo. Mut joo. Tää video taitaa olla nyt tässä ja se on sitten moro ja joo. Se on sitten moro. Ai niin, en mä vaikka laulata, kun tabletista on loppu menee akku, niin en mä vaikka laulata. Ups. No, laulen nyt sitten myöhemmin. Varmaan TikTokin laululiven jälkeen aloitella. Että en mä sen kiertue jakson. Et joo.
Mut joo, tää video taitaa olla nyt tässä, se on moro ja tilaa kanava. Jontoloks, kiittäjät, kuittaja, kumartaa. Kiitos kun katsoit, miten on. Nähdään seuraavalla videolla. Tilaa kanava. Joo. Se on moro. Ja hyvää alkanut nauta vuotta kaikille.